Terve! Mun nimi on Perttu Pölönen. Mä oon keksijä, futuristi, säveltäjä, tietokirjailija, joka on opiskellut Piilaaksossa tulevaisuuden teknologioita NASAn tutkimuskeskuksessa, perustanut Myanmarissa non-profit, joka kehittää koulutusta Kakkosaasiassa ja Suomessa puhunut paljon tulevaisuudesta. Työelämän näkökulmasta disruptio, teknologian vastuullisuus, aloittelijan mieli, muutosesteet, aiheista, mitkä on relevantteja ajankohtaisia just nyt meille. Mä itse uskon siihen, että tulevaisuus voi olla inhimillinen. Mä oon puhunut inhimillisestä vallankumouksesta ja siitä, että miksi me tarvitaan ihmistä tämän teknologisen kehityksen vastapainoksi ja minkälaiset taidot korostuu. Mä sanoisin, että pahinta, mitä voi käydä, ei ole se, että me epäonnistutaan. Se ei ole pahinta, vaan se, että me onnistutaan väärissä asioissa. Koska sitten joku päivä me taputellaan toisemme selkään ja sanoo, että hei, hyvin meni ja kasvettiin, kehityttiin, mutta sitten huomataan, että ei sillä ollutkaan mitään väliä. Että onnistuttiinko me oikeissa asioissa? Mistä nyt pitäisi puhua? Missä on tärkeää onnistua? Minkälainen pallo me edetään jälkeemme? Mikä on kannattavaa kehitystä? Joten toivottavasti näistä aiheista päästään juttelemaan yhdessä lisää. Kiitos.